Ja heipä hei kaikille katsojille. Tästä lähtee taas uusi SC2 kommentointivideossa. Vastakkain ovat alhaalla spawnaava oranssi Terra nimeltään Satini ja häntä vastassa ylhäällä sitten punainen Terra nimeltään Chargovzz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 
ja ilmeisesti sanoi, että tämä replay-filu on otettu sivustolta nimeltään www.starcraft2.fi, joten kaikille, jotka etsivät suomalaista kommunia, niin ilmeisesti tämä sivu sitten teille tarjoaa uusimmat päivitykset StarCraft 2 maailmasta, turnaukset sekä kaikki tämmöiset vapaaturnaukset, mihin voi liittyä. Joten jos tarvitte jotain apua jossain missä tahansa pelimuodossa, challengeissa, achievementeissa, rakennusjärjestyksessä ja muuta, niin mä luulen, että tämmöisessä kommunissa, kuten StarCraft 2.fi, niin sieltä varmasti saa apua kaikenlaisille pelaajille. Mä en kyllä pahemmin tutkailu sitä sivua, sen verran foorumit katoo sun muut läpi, että kommuni on kumminkin suht iso. S1 sitä kommuni ei kumminkaan ollut niin hurjasti, joten S2 on saanut varmasti isomman kommunin, mitä ykkönen ikinä sai. Vielä sen verran päivityksistä, että on ollut pikkusen taukoa. Kaikenlaisia kiireitä näin syksyn alussa. Testailu muutamia pelejä, toki toi Transformers-arvostelu vielä vähän söi mun aikaa, joten se ikävä kyllä sitten, siinä kesti aika kauan, jonka takia mitään videoita ei tullut, joten tämä shoutcasti ainakin ennen sitä Alien Breedia, ja sitten sen jälkeen aletaan miettiä, minkälaisia pelailuja aletaan tekemään. Transformers, mitä pelailuja ei kumminkaan aleta tekemään, koska mä luulen, että tuo arvostelu riitti siitä, joka oli aika pain in the ass tehdä kyllä. Niin kuin kaikki arvostelut, ne on mitään helppoa kyllä ikinä tehdä. No, keskitytään kumminkin tähän peliin, jossa Satiini ja tämä Sharkki, kumpikaan Terran pelaaja ei muurannut tuota omaa ramppia. Ja Terran matseissa ei yleensä muuria tarvitse tuohon tehdä, vaikka se on todella suositeltava kyllä kaikki rotua vastaan, mutta Terran vastaa Terran matseissa sitä russin uhkaa ei niin sanotusti kyllä löydy, joten voi ottaa vähän rennommin, ellei sitten toinen ala vedä jotain proksiparrakkia, proksituppaparrakki on vihun tämän peissin viereen ja hyökkää sitten marineilla, niin se saattaisi tietysti olla yksi hyvä tapa tappaa vihu heti alussa. Ei toimi isommissa liikoissa varmaan, mutta bronssi, hopea, jopa kultainen varmasti, niin jonkinlainen russi varmasti toimii. Itekin on pelannut timanttiliikaa nyt joku 5-7 matsia. Ja kahdessa niissä mä oon tehnyt onnistuneen selottirussin. Ja niissä kahdessa ainoassa matsissa, minkä mä tein siis selottirussin, mä sain tosiaan voittoa. Se oli aivan käsittämätöntä, että semmoissa liikoissakin vielä se tekee. Ja onnistuu semmonen taku. Häijy juttu kyllä sen puoleen, että luulis pelaajan osaavan skootata kaikki proksit sun muut pois, mutta itsekin olen erittäin altis hyökkäyksille, nopeille hyökkäyksille. En ikinä niinku tajua scoutata sitä, että jossain piilossa on joku pyloni ja sieltä tulee warpgate sitten. Paljon warpattuja yksiköitä mun peissiin. Se on aina mun semmonen heikkous. Kerrottakoon sekin kaikille, että tiedät, että se tulee minun vastaan, niin äkkiä vaan kun proksi mun peissiin, niin varmasti kuolee. Särkilt on tulossa Heldioni Satiinin peissiin. Olikohan se nyt Satiini? Oli se Satiini. Hyvä. Nimet sentään oikein tällä kertaa, että thumbs up for me. Ja tämä Helioni ei tullutkaan peissi, vaan ottaa Selenka Towerin Satiinin pasen vierestä, joka on kyllä hyvä idea sinällänsä, että miekin joskus silloin sanoi, että kannattaa ottaa noin vastakkaiset Selenka Towerit, jossa näkee, että totta kai ennen tuon vihollisen liikkeet, ennen kuin pääsee tuon sun Selenka Towerin viereen. Sarkilla on kummatkin selänkatoidit käytössä, tosin tää Helion läks kiertämään sitten Expan kautta katsoa, että onko Satin vielä ottanut oma Expan, mutta näin ei kumminkaan ole. Command Centeri tulossa, eli Expa haetaan Starportin kanssa 111, 111 buildi, joka on aika perus tuo Terran buildi. Skanni heitä rampille, varmasti kyllä näkee tämän, kyllä, näin on. Expa on spotattu, mutta sillä ei varmasti hurjaa väliä ole, koska hän itsekin ottaa oman Expansa. Tietää, ettei mitään kunnon aggressiivista hyökkäystä tule. Yksi pänsi on kumminkin ilmassa, joten tämä saisi ehkä aikaiseksi jonkinlaista härnäystä Satinin peissiin. Saa sitten nähdä, jos cloakkikaa ei ole vielä tulossa. Ihme kyllä. En tiedä.
meneekö Sharkki sitten minkälaiseen ilmapiltiin vai pysyykö sitten aivan pois tolaltaan. Satini tekee bunkkerin oman rampin alapuolelle ilmeisesti puolustaen sitten Expansa, kun tämä yksi pänsi kiertää Pasen kautta suoraan S-velanin taakse, mutta näyttää siltä, että nämä marinat kumminkin hoitavat, vaikka aivan mahtavaa mikroa kyllä Sharkilla sen puolelle, että hän jopa saako periaatteessa kaikki marin pois. Yksi vain henki säällä puolet helttiin. Ja Satin joutuu perääntymään näillä S-vällä kyllä kauas karkkuun, koska yksi marin ei tuota pänsiltä kyllä saa alas missään nimessä. Ja hän raiskaa edelleen tää SCV-tä S-vällani tai Mitralainen vieressä. Ja Satin ei edes heitä SCV-tä pois, joka on kyllä ihme juttu. Monen monta SCV-tä putoaa tämän pänsin takia, mutta kun kaksi marinia tulee pelikentälle, niin varmasti tappavat tämän pänsin juuri ja juuri pois. Hän maksoi kyllä itsensä takaisin, jos ei mitään muuta. Hyvää pientä härnäystä, kun samaan aikaan todellakin Satiini käyttää tätä high ground etua, expa, mikä onkaan, natural expa, high ground etua, mikä tässä kentässä on kyllä aika usein käytettävissä oleva etu. Sharkilla on kumminkin yksi Raven ja hän heitti tuonne turretin suoraan näitten tankkien taakse. Totta kai ne ei pysty ampumaan tuolla Siikemodolla noin lähelle. Oli yksikkö sitten mikä tahansa siellä lähellä. Takaisin Siikemodeen, edelleen high ground etu, vaikka tuo Raveni kyllä näkee tuon. Eli jos täältä tulee Sharkilta jotain kummallista porukkaa tuonne maahan, niin ikävä kyllä noi tankit repivät heidän kallonsa irti. Kun samaan aikaan yksi pänsi tulee pelikentälle ja varmasti repivät näistä tankeista sitten metallit irti, mutta loistavaa peliä Satin sen puolesta, että hän ottaa Medivacillä nuo kaksi tankkia pois ja pelastaa ne, ettei tule mitään turhaa menetystä sen puoleen. Hyvää pikku härnäystä molemmilta pelaajilta tässä hetkellä, tai tällä hetkellä peliä. Ihme kyllä, että ei ole kumminkaan tullut mitään aivan järkyttävää ekonomista vahinkoa, mutta luulisi nyt ainakin Sharkin pistävän opille sen, että toi oma high groundi Natural Expon vieressä on todella tärkeää pitää pystyssä ja puolustettavissa. Joku missille turretta tai joku muu tuonne ylös pottamaan, että sinne mitään tuommoista droppia voi tulla. Todella monet pelaat itse asiassa käyttää tuota Natural Expon high groundia, etenkin tankkidropeissa, joka on kyllä ihan hyvä ottaa kaikille uusille pelaajille kanssa mieleen, että jos pelaatte tätä kenttää, joka on ilmeisesti, oliko tämä Lost Temple, jos en väärin muista, niin tosiaan Natural Expan, itse asiassa Reaperitkin on tosi hyvä. Voi mennä tuosta Kullan Expan vierestä tuonne Natural Expan High Groundille ja sitä myötä sitten vähän kiusata niitä yksiköitä tai SCVtä tuolla alhaalla pyörii. Sharkki kumminkin tuhoaa omat High Eelin tai tämän High Mineral Rich Fieldin Destructible Rocket kivet pois. Nimitalotavimmin sitten aletaan järkyttävästi pelaamaan ekonomia-peliä, joka ei totta kai ole mikään huono asia, koska sä haluat terneitä vastaan toki paljon ekonomiaa. Ja sitten mitä enemmän noita Orbilla Commandeja pelissä on, niin sitä enemmän muleja, sitä enemmän mineraaleja ja sitä enemmän joukkoja. Ei mitenkään kummallisen erikoista unitikombinaatioita kummaltakaan pelaa tässä vaiheessa. Aika sekavaa. Pieni yhteenotto keskellä, mutta näyttää siltä, että kumminkin Sharkki tämän tappelun vie, koska tuossa keskellä oli Point Defense Drone, tai turretti, drone, mikä onkaan nyt kumminkin Point Defense juttu. Tarkistetaan nyt vielä, koska tässä on pikkusella tauko. Minun on pakko tarkistaa tämä. Kyllä se oli Point Defense Drone, näin se on, joka sitten ottaa tosiaan panoksia pois keskeltä, että tulevia hyökkäyskuteja. Jos joku sitäkään ei tiennyt, niin se on yksi Raven, yksi välttämättä yksi parhaimmista skilleistä, mitä löytyy. Kaikki tulevat ammukset sitten se drone ottaa pois. Hieno sensor tower placementti sen puoleen, että jos täältä tulee jotain ilmadroppeja, niin nähdään kyllä kauas. Joten Satin, jos niitä vastaa kyllä valmis todella pitkään ja hyvin. Ei mitään ongelmia sen suhteen. Näyttää kumminkin siltä, että Sharkki ottaa hänen tai tämän Satin ja Selnakatourin ja sitten samalla blokkaa hänen pääsensä tuolle kultaiselle mineraalille ja muille expoille. Joten sen puolelle ihan loistavaa peliä, että pidetään toinen aitioissaan, kun Satin skannaa tämän armeijan koostumuksen. Varmasti näkee kyllä tämän
droppin, joka on tulossa tuonne ylös. Vikingit tulevat estämään tämän droppauksen, vai tulevatko? Yksi missiliturretti on valmis, toinen on tulossa, joten tästä dropista ei varmasti tule yhtään mitään, vaikka tämä Banshee kyllä tuon SCVkin saakin pois, ja samalla tuon missiliturretin, joka oli melkein valmistumassa loppuun asti. Sharkki perääntyy, huomaa, että tämä droppi ei tule kyllä onnistumaan. Action per minute, eli APM, on satiinilla yli 100 keskivertona, joka on kyllä... Se on kyllä aikamoista klikkailua per minuutti. Se on sitä kulta liikaa kyllä. Itekin protospelaajana yritän tuohon vähintään 100, mutta en oo kyllä sinne asti päässyt missään pelissä varmaan. Jää johonkin 70-100. Vähän alle se 100. Joten en kyllä oo niin kova näppäilemään vielä pikanäppäimiä sun muuta, että osaisin ne niin hyvin käyttää. Puhumattakaan sitten, jos me pelaillaan toisella rodulla, kuten vaikka Terrans tai sitten Zerkki, niin niillä ei kyllä tule onnistumaan yhtään mitään tommonen APM:n käyttäminen. Satin kumminkin droppas oman muutaman siikatankin tänne highgroundille, mutta näyttää siltä, että kumminkin Sharkki tulee droppaa omat marinet, marauderit, itseasiassa pelkkiä marauderia siinä oli. Ja ne tuhosivat noin muutamat hassut tankit pois ilman mitään suurta ongelmaa. Point defense drone keskellä tuota Selnakatoweria ja se tuhoutui saman tien. Ei mitään kyllä puolustunut siinä vaiheessa. Näyttää siltä Satini kumminkin hyökkäisemästä kertaa, joten tämä pieni alkupussi, minkä Sharkki teki, on päättynyt siihen, että Sharkki joutuu itse puolustamaan nytten. Ja Satini menee suoraan kulta-expalle, jossa on Planetary Fortress valmiina ja Sharkki stimmaa omat maraudet ja nämä... Näyttää vahvasti siltä, että Satini tätä tappelua ei kumminkaan voita, vaikka tuo yksi tankki kyllä repii muutaman Smarterin kallon pois, mutta koska Steampackit auttavat tuossa tappelun keskellä niin kovasti, niin tämä Satinin armeija tuhoutuu välittömästi. Ei mitenkään hyvä vaihto Satinin puolesta, koska tankit tosiaankin maksaa aika paljon, puhumattakaan sitten noista vikingeistä, jotka tuossa äsken pään päälle pyörivät ja tuhoutuvat nopeasti. Ja tämä antaa Sharkille sitten ikkunan hyökätä Satinin peissiin. Mutta tekeekö hän näin, vaan hän menee itse asiassa tsiikaamaan sitten kultaisen expan, kun hän ottanut sen jo. Ei ole, kuten kaikki huomaa. Joten siinä ei ole mitään hätää, kun samaan aikaan taas tulee Satinin... Ei droppi, mutta vikingit muuttavat muotoa kuin transformistikään tuolla Natural Expan High Ground edulla. Ja pystyvät tollakin härnäämään sitten esimerkiksi SCVitä tai sitten tuon Refiner ottamaan pois. Mä en usko kumminkaan, että Command Centerin asti pystyy nuo vikingit ampumaan. Skannilla näkee totta kai highgroundille, ei muuten, joten hän joutuu perääntymään näilläkin vikingeillä. Ainakin siihen asti, kun Satini kääntyy ottaa Sharkin viimeiset vikingit pelikentältä pois. Todella jäätävää peliä kyllä Sharkilta. Mä olisin oottanut melkein, että hän tekee tuolle highgroundille jotain muuta kamaa, esimerkiksi missiliturretteja, kun samaan aikaan käytetään pieni taistelu täällä ensimmäisen Sanakatowerin keskellä. Ja Satin jälleen kerran puskee Sharkin pois oman pasen edustalta, joten aikamoista rallia edes takaisin tämä peli on tähän asti ollut, kun saman aikaan tämä yksinäinen Command Center leijuu täällä High Yieldin keskellä. Mitä luultavammin Satin on valmis ottamaan oman kultaisen expansa. Kyllä näin on. Nämä marauderit ja yksi tankki tuhoavat nuo Destructible Rockit tuosta saman tien. Joten en varmasti usko, että tässä nähdään mitään hurjempaa mättöä. Mä luulen, että molemmat näistä pelaajista varmasti expaa loppuun asti, koska tuollakin tämmöisellä spavelina tämä kenttä on jaettu kahtia, joten vedetään tuosta vaikka poikki, niin nähdään toisten expat ja mitä luultavimmin sitten nämä kaksi pelaajaa käyttävät sitäkin asiaa hyväksi, koska Terranilla tosiaankin pystyy uppimaan paljon. Pystyy expoimaan paljon, kiitos mulejenä, jotka todellakin keräävät tuota mineraalia aivan tuhottomasti, kuten huomaatte tuosta resource tapista. Ei ollut mitenkään hurja unit losti äskeisessä tappelussa, mutta kummatkin pelaat makrovat aivan älyttömään vauhtiin. Katsokaa nyt, se tulee jatkuvalla mätöltä marauderia, marineita.
ja Viikikeä totta kai pitämään sitten ilmaherruutta yllä, ja muutama vetväkki totta kai pitämään sitten tuota MM-palloa pystyssä. Marine, Marauder ja Medivac.